Hei kaikille, tämä video on kaikille, jotka etsivät halpaa ja luotettavaa IPTV-tilausta. Minulla on juuri sitä, mitä tarvitsette, ja voin kokeilla sitä ilmaiseksi. Ottaen huomioon, että emme voi julkaista palvelumme esittelevää videota YouTubessa, koska YouTube poistaa tällä hetkellä kaikki IPTV-videot, emmekä voi myöskään laittaa suoraa linkkiä Telegramiin, muuten video poistetaan. Näytän videolla, miten minuun voi ottaa yhteyttä. Mene vain Telegram-tililleni näytöllä, lähetä minulle yksityisviesti ja lähetän sinulle testin. Se on nopeaa ja helppoa. Voit kokeilla palvelua ilmaiseksi 48 tunnin ajan. Voit ottaa minuun yhteyttä myös WhatsAppilla. Näytän numeroni näytöllä. Olen käytettävissäsi vastaamaan kysymyksiisi. Siinä kaikki tältä videolta. Löydät kaikki yksityiskohdat kuvauksesta. Älä kommentoi tätä videota, mutta tykkää siitä, jotta se auttaa viittaamisessa. Kiitos, hyvää päivän jatkoa.